kauden toiseksi viimeinen ottelu. Panosta oli ehkä vaikea niin pisteiden valossa keksiä, mutta mikä teillä oli oma tavoite otteluun lähtiessä, että mitä halusitte jengiltä nähdä ja miten näet, että minkälainen peli toi oli? No me haluttiin omalta joukkoilta nähdä sitä oman pelin parantamista, kehittämistä. Et meillä on niin kun, kaksi peliä tosiaan sarjassa jäljellä varmasti, eli meillä on se yksi europeli tulossa ja sinne meni tähän, että meillä oli silloin haastava viikko, että meillä on 30 keskushyökkääjä pois tästä pelistä erinäistä syistä. Sitten on vähän muita vaivoja ja sitten on sairastumista. Sitten meillä on reservijoukkoilla huomenna äärimmäisen tärkeä peli, että tässä oli niin kun, meillä oli tosi haastavat lähtökohdat peliin ja tästähän tuli varsin erikoinen ottelu. Että tietenkin syksyn pelit voi olla tämmöisiä, mutta en olisi eka puolen tunnin kohdalla arvannut, että me ollaan kolmella häviöllä.